Eikö siihenkään saa mitään lakia, että ihmistä ei saisi panna maksamaan puhelimen jonotusäänen kuuntelusta mahdottomia? Nykyisin kun on puolet lehtien ilmoituksista semmoisia, että soita tänne ja kuuntele puhelimesta naisen lähetystä, hinta vain 15 markkaa minuutti plus puhelinmaksu. Paitsi että kun sinne soitat, niin et edes kuule alussa sitä lähetystä, vaan jotakin typerää jonotusmusiikkia, josta joutuu kuitenkin maksamaan saman hinnan kuin sitä lähetyksestä. Siinä aika hurahtaa ihan varkaan ja ihminen tulee maksaneeksi ihan jonnin joutavasta satoja markkoja. Paitsi siinä tapauksessa, että sinne soittaa joku lapsi, joka unohtaa puhelimeen luurin auki, ja silloinhan se puhelimen yhdistyksen nainen saa lähetetyksi yhden aikana tuhansien markkojen puhelinlasku. Sitä paitsi en minä usko, että siellä edes on oikeita naisia lähettämässä, vaan se on arvatenkin äänitetty jostain kennelistä. Sitä paitsi mikä se semmonen kennel on. Rikkaitten kotkotuksia. Iskelmätaivaalla on monia enemmän tai vähemmän kirkkaita tähtiä, mutta kylläpä monen nuoren tytön sydän pamppailee kiihkeästi ja unelmat kulkevat kohti iskelmätaivaan tähtien korkeuksia tämän omistajan haaveillessa, että hänestä joskus tulisi levytähti. Erästä tyttöä onnisti aivan ensimmäisellä levyllään. Hän löi itsensä läpi. Miten ne voi tietää, että jossakin leivoksessa on justiin niin ja niin monta kilokaloria energiaa, että lääkäri voi sanoa, että 10 kilometriä ja 72 metriä pitää sinun juosta nylkyttää ennen kuin se on palannut kokonaan pois, se leivos. Vaikka eikö sitä torttua tulla toisesta päästä suunnilleen yhtä paljon ulos kuin sitä toisesta sisäänsä mättää. Tai niin, no. Olkoonpa puheeni mitätön. Hävytöntä on minusta kyllä se, mitä epäreilua urheilu on, jos miettii mitalien suhdetta urheilusuorituksiin. Kun ajatellaan, että joku juoksee vaikka 100 metrin matkan hirmuisen nopeasti, niin sehän saa sitä kultamitalin. Ja sitten joku toinen juoksee 42 kilometriä 195 metriä, eli maratonin, niin se saa ihan samanlaisen kultamitalin. Se maratonin juoksija on juossut 422 kertaa sen matkan, minkä se 100 metrin juoksija, mutta ei se silti saa parempaa palkintoa. Eikä kukaan sano, että paljon parempi sinä olet kuin tuo saksalainen luuviulu, joka juoksi vain parin korttelin matkan. Saati sitten, että se maratonin juoksija saisi 422 kappaletta 100 metrin kultamitaleita. Niin että jos tulisivat anelemaan ja rukoilemaan ja pyytämään, että tule hyvä mies huippu-urheilijaksi meille tänne. En menisi. Ihan totta. Minä niin hölmö olen. Kun 165 brittineurologilta tiedusteltiin, kuinka usein he ovat tavanneet vastaanotollaan urheilun tylsistyttämän potilaan, kertyi vastauksiin 290 nyrkkeilijää, 12 jokkeita, 5 rugby-ammattilaista ja 2 naispainijaa.
Amerikkalaisetpa on myynneet ihmisille nimikkotähtiä. Sillä periaatteella, että kun maksaa tietyn summan, niin saa todistuksen, että sen ja sen numeroinen tähti on nyt nimetty sen ja sen henkilön mukaan. Niin nimetäänpäs me suomalaiset tämä maailman kaikkeus. On meillä siihen ihan yhtä hyvä oikeus kuin amerikkalaisillakin. Sitten kun tehdään kartoitusta ja naapuri maailmankaikkeudesta tulee kartoittaja kysymään, että mikä se on vanhastaan tämän teidän maailmankaikkeuden nimi, niin käy ilmi, että suomalaisethan sen on ensinnä nimenneet. Ja amerikkalaisetkin joutuu vastahankaisesti sanomaan niille kartoittajille, että jaa niin, nimikö? No sehän on tämä meidän maailmankaikkeus niin nimeltään Lauri.